Tonneko heittäis perseen tonne sivulle päin ja sieltä vähän tänne päin. Jotain niistä on käytettävä, kun ei ole pelitaitoa eikä kokemusta ja vauhdilla vetää. Ei se messin, saiko se luistaa se messi? Mulla tää paskaa tänne. Voimaa ja järki pitää tehdä. Oho! Justiinsa oli kierrätty. Ei kaatunut, voi vittu tuli mänty vasta. Se olisi muuten mennyt mänty. Hyviä joustokuvia ainakin.